Moi! Mä ajattelin tehdä videon musan tekemisestä, koska meidän levy on vähän viivästynyt ja ei ole mitään tuotosta, mitä voisi jakaa, niin mä ajattelin, että tässä olisi tämmöinen niin kuin video tähän loppuvuoteen. Eletään tosi jänniä aikoja. Me ollaan 9 biisiä nauhoitettu Korvaamattomat yhtyeen kanssa ja millä hetkellä hyvänsä Oskari Ruohosen miksauksia rupeaa plopsahtamaan sähköpostiin. On hyvä puhua säveltämisestä ja sanottamisesta tässä kohtaa, koska olin juuri kirjantalolla esimerkiksi pitämässä laululyriikkakurssia ja ajattelin, että näitä samoja ajatuksia, mitä sielläkin jaettiin, samalla tavalla voisi jakaa esimerkiksi tässä ja aiheuttaa keskustelua musean tekemisestä noin niin kuin yleensä. Koska se on mun mielestä tosi kiinnostava aihe, se on ehkä kiinnostavin asia maailmassa, se on jännin juttu, mitä itse ajattelen luomistyönä ja silleen. Mulla on tässä tämmönen kansio, missä on kaikki mun uudet biisit. Siellä on niinku tavallaan se materiaali, siellä on piirustuksia, maalauksia. Jokaisesta biisistä on olemassa niin iso kartonki, pahvi, jossa on postitlappuja, biisin ideoita, sanotuksia ja sointuja. Mä ajattelen, että taiteilijalle on tärkeää kehitys ja oppiminen. Mä kuulin joskus aikoinaan, että Ismo Alanko oli joskus irti levyä tehdessään yrittänyt uudistua laulaamalla vessassa, suihkussa, ylösalas, päällään, millä tahansa tavalla, että tulisi joku uusi soundi, joku uusi juttu siihen juttuun. Ja se on musta tosi esikuvallista. Mä ajattelin, että just niinkin mäkin haluan tehdä, että tavallaan tulisi jotakin, oppisi jotakin uutta. Ja mä ajattelin, että tämä video just kertoo ehkä just siitä, että mitä sellaisia asioita, mitä mä olen niin tässä viime vuosina oppinut, niin mä ajattelin, että mä ihan jaan niitä tässä näin. Uusien laulujen sävellystyö alkoi sillä tavalla, että mä aloin soittaa mun semmoista vähän pienon tapaista soitinta, mitä mä hankin pari vuotta sitten. Ja soittelin kaikkia Fredin ja Ultra Braan sointuvihkoja. Pistin menemään, jos tuli vaikea sointu, niin opettelin soittaa ja ajattelin, pistän sen palasiksi sen biisi, mitä se on syönyt, minkälaisia kikkoja niissä biiseissä on ja mikä sävy niissä on. Tajusin, että jokaisessa biisissä on sävellaji, suurimmassa osassa on, mutta tavallaan niin vähän hyödynsin sitä tietoa sillä tavalla, että tavallaan niin, että jos mä tiedän esimerkiksi uusista ideoista, jos mun on sävelmiä, sanoituksia, säkeitä, kertosäkeitä, riffejä, niin mä otan selvää, että missä sävellajissa ne menee. Sitten kun mulla oli selvillä, missä sävellajissa ne menee, mä pystyin tavallaan niin käyttämään musiikkiteoriaa hyväksi sillä tavalla, että mä tiesin esimerkiksi, että tuossa sävellajissa on tommonen dominanttiseiska. Ja mä pystyin tekemään niin kuin jotakin hurjia modulaatioita biisistä toiseen. Tosin mä oon huomannut, että mä oon käyttänyt niitä kikkoja aikaisemminkin. Mä oon tehnyt ne vaan kuulolta. Mä oon tehnyt niin esimerkiksi toisen kahden salaisuusbiisissä on tosi hieno, vanhassa Limonadi ja Lopean biisissä on tosi hieno hyppäys sävellajista toiseen ensimmäisen kertosäkeen jälkeen kolmella soinnulla, mitkä tekee ihan saman kikan. Mutta mä en ole vaan tiennyt sitä silloin. Mä oon niin tavallaan käyttänyt kikkoja. Mut nyt mä ehkä tiedän, mitä mä voisin tehdä niin kuin hyödyntää. Mä ajattelin, että se on yksi sellainen asia, mitä mä en ole ennen tehnyt niin paljon. Ja se on ollut tosi kiinnostavaa. Mutta tämä vihko tosiaankin, tässä on tämmöiset kivat narut. Viimeksi mä esitelin mun Stratocasterin uuden, tämä on mun uusi toinen tämmöinen niin kuin objekti, mitä mä oon käyttänyt. Kaveri, ehkä mikä objekti, mutta tämähän on ihan henkilö, tämä voi nyt rikon, ei nyt kusetti rikki. Mutta täällä on esimerkiksi yhden biisin sanotukset, ja näyttävä olevan soitettu paperikin. Täällä on nämä kaikki biisit tälleen. Mitä mä esimerkiksi tästä biisistä sanoisin? Täällä on esimerkiksi Zappa Cohen Funk-niminen biisi, jota bändi on soittanut Kommervenkit nimellä. Tempo 92, aika hip-hop tempo. Ja tässä on tämmöinen Zappa-aiheinen, Zappa-tyyppinen alkuriffi. Iloista italialaista, vähän elokuvamusiikkia toistava idea. Zappan mainitseminen on vähän
kyllä semmoinen. Muistan aikoinaan 90-luvulla mainitsin Zappan jossakin Soundin haastattelussa, ja se oli, siihen aikaan se oli yhtä muodikasta kuin kertoa suurin piirtein, että laittaa jotakin katopaikan mehuja kainaloa deodorantiksi. Yhtä viehättävältä se idea tuntui silloin, tai ainakin jälkeenpäin, mutta Zappallahan on hieno sävelkieli, ja mä ajattelin, että mä olen vähän niin kuin saanut sitä omittu täältä. Tässä biisissä on vähän Leonard Cohenin semmoista funk-tyyliä ja ehkä vähän Arctic Monkeysiakin ja semmoista lötköpötköilyä. Täällä lukee, että täällä on niin kuin mennään G7:lla kertosäkeeseen. Tässä on tämmöinen feikki modulaatio. Tässä ei tavallaan mennäkään toiseen sävellajiin, vaan hypätään toiseen sointuun. Olisikohan tämä tästä musiikkiteoriasta tällä hetkellä ihan riittävä pala. Varmaan ihmiset on myös kiinnostuneet sanottamisesta. Tosiaankin mä tein parikin semmoista kaksi viikon pätkää olin Ahvenanmaalla. Tein biisejä siellä, keräsin näitä post-it-lappuja. Mulla oli miljardi näitä ja johdonmukaisesti keräilin niitä tiettyihin paketteihin. Että mä sain niinku tavallaan rakennettu jonkun tarinan ja jonkun teeman ympärille juttuja. Ja ei ne biisit silläkään vielä valmiiksi tullut. Mä ajattelin, että mä tuun Ahvenanmaalta ja mulla on niinku tavallaan se koko paketti hallussa. Ei se ollut. Se biisin tekeminen vaatii sitä, että sä laulat sitä. Että se vaatii sitä, että se on ensinnäkin helppo laulaa. Ja ehkä joskus se pitää rikottaakin se johdonmukaisuus. Se ei saa olla niinku oikeastaan liian myöskään pureskeltoja. Kai täältä voisi jonkun sanotuksen paljastaa. Täällä lukee, että ihminen, joka ei pelkää... Tässä lukee esimerkiksi, että ihminen, joka ei pelkää elämänmakua. Sellainen lause on jäänyt pois tästä biisistä. Saa nähdä, mikä tämän biisin lopullinen nimi tulee olemaan. Zappa Cohen Funk, se ei ainakaan tule olemaan. Mutta tämäkin on yksi sellainen tapa, mitä mä oon yrittänyt tehdä uusia juttuja, että mä en ole ikinä tehnyt näin järjestelmällisesti post-it-lappujen kanssa, että on vaikka joku yksi keittiön jääkaapin seinä täynnä yhtä sanotusta ja yksi lattian osa on tietty sanotusta ja kylppärissä on joku sanoitus. Että tämä on tavallaan niin kuin, ja tämä kansio, ja se ylipäätään kuvataiteen käyttäminen biisinteossa, että tavallaan jos mä en keksi jonkun biisin sanotusta, niin mä piirrän sen. Ja se piirros antaa mulle ratkaisun siihen sanotukseen. Se oli semmoinen uusi juttu. Oikein tiedä, mitä mä enää tähän loppuun kertoisin. Mä voisin tietysti soittaa jotakin kitarallakin. Niin. Niin ehkä voisin kertoa sen, että niin, mä aikaisemmin puhuin Kerkko Koskisesta ja parissa biisissä on vähän semmosia Kerkko Koskis-vaikutteita. Loppujen aika vähän, mutta Yksi mikä mua viehättää biisin tekemisessä nykyään on se, että mä oon yhtäkkiä tajunnut sen, että kun soitetaan jotakin hassuja sointuja. Jotakin jänniä sointuja, niin mä aina ajattelin ennen, että ne soinut on sitä varten, että halutaan päteä, että ne on jotenkin, laitetaan jotakin jänniä sointuja, vaan sen takia, että onpas hieno sointu. Jotenkin tämän uuden levyn säveltämisen myötä mä huomasin, että aika monet näistä niin kuin 6-7, mitkä liesoinnuista, on biisissä sen takia, että ne tukee laulamista, niiden avulla on helpompi laulaa sitä itse melodiaa, koska ne tavallaan tukee sitä. Ne menee niin kuin jännissä jutuissa. Yksi hyvä esimerkki on Kerkko Koskisen Sokeana hetkenä. Sokeana hetkenä, da da do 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 do. Melodia alkaa ysi äänellä, ysi soinnusta. Tosi vaikea päästä siihen ääneen laulamalla, niin kuin hups, kun se kertoo se alkaa. Mutta tosi nerokas sointu. Ehkä tämä on se kikka, mitä mä haluaisin ehkä jakaa just, että jos teet melodian, älä ikinä aloita ainakaan sillä perusäädällä sitä melodiaa. Ota se terssi tai kvintti tai sitten joku
6-7 ääni sinne, niin se melodia tulee olemaan todennäköisesti kiehtovampi ja jotenkin niin kuin avaa paljon enemmän ovia. Näin. Tässä oli mun tämänhetkinen mielentila esiteltynä videon muodossa, että missä mennään. Eli järjettömästi on tehty duunia taas, että saadaan se levy ensi vuonna valmiiksi. Mutta se on ollut tosi hauskaa. Se on ollut tosi, tosi jännää ja mukavaa työtä. Ei tämä varmaan tule loppumaan vielä, tämä biisinteko tähän. Että mun on varmaan pakko jatkaa tätä. Ja hei, tässä vaiheessa mä toivotan teille kaikille kauhean hyvää joulua. Yritetään pärjätä. On kuitenkin ollut aika raju vuosi, niin kuin tiedämme. Mut hei, moikka!